Tällä videolla esitämme varsin painavan kysymyksen siitä, että onko Mauno Mattila Suomen suurin eksyttäjä. Eksyttämisellä viittaamme nyt tässä asiayhteydessä nimenomaan kristittyjen eksyttämiseen poispäin Jeesuksen Kristuksen evankeliumista ja Raamatun sanan totuudesta. Osa suomalaisista kristityistä on tullut tuntemaan Mauno Mattilan hänen tekemistä lukuisista videoista, joilla hän varoittelee kristittyjä menestysteologiaan, äärikarismaattisuuteen ja liberaaliteologiaan liittyvistä eksytyksistä. Tarkastellaan seuraavaksi sitä, että minkälainen mies tämä Mauno Mattila nyt sitten oikein on. Mauno Mattila on syntynyt vuonna 1981 Raahessa, ja hän on kouluttautunut ohjelmistotekniikan insinööriksi. Mauno asuu nykyään Tampereella, ja hän käy säännöllisesti puhumassa hengellisissä tilaisuuksissa sekä Tampereella että myös Seinäjoella. Mauno kertoo itse omilla kotisivuillaan, että hän on uudesti syntynyt Jeesuksen Kristuksen seuraaja. Mauno kertoo kokeneensa omaksi osakseen toimia vartiomiehenä muurilla puhaltamassa pasuunaan, mitä tulee seurakuntaa uhkaaviin ilmiöihin, kuten äärikarismaattisuuteen, menestysteologiaan ja liberaaliteologiaan. Perehdytään seuraavaksi tähän Maunon tekemään varoittelun palvelutyöhön, koska hän on kokenut tehtäväkseen toimia vartiomiehenä suomalaisille seurakunnille yli seurakuntarajojen. Mauno Mattilan YouTube-kanavalle on ladattu viimeisen 7 vuoden aikana kaikkiaan 432 videota, joista suurimmassa osassa vaikuttaa olevan selkeästi kyse siitä, että Mauno varoittelee videoillaan kaikenlaisista eksytyksistä. Ja tämän varoittelun ohella Mauno myös tuomitsee järjestelmällisesti melkein kaikki muut kristillisen kentän toimijat eksyttäjiksi ja vaarallisten harhaoppien levittäjiksi. Otamme tähän videoon nyt 2 esimerkkitapausta, joiden kautta avaamme lisää sitä, miten Mauno Mattila toteuttaa tätä omaa varoittelemisen palvelutyötään Suomessa. Mauno julkaisi 11.7.2019 omalla YouTube-kanavallaan videon otsikolla River Helsinki, joki helvettiin. Tällä videolla hän syyttää River Helsinki-nimistä seurakuntaa heti jo otsikosta lähtien joeksi, joka vie helvettiin. Ennen kuin perehdymme näihin Mauno Mattilan esittämiin syytöksiin, tutustutaan ensin siihen, minkälainen toimija tämä Suomessa toimiva River-seurakunta oikein on. Pastoripariskunta Tomi ja Sanna-Reetta Lehto perustivat River Church Finland-nimisen seurakunnan Suomeen vuonna 2012. River Church Finland on rekisteröity vuonna 2018 uskonnolliseksi yhdyskunnaksi, jonka toimintamuotoihin kuuluvat Jumalan palvelusten lisäksi myös muun muassa lapsi- ja nuorisotyö sekä kotiryhmätoiminta. Seurakunnan yhteydessä toimii myös River Bible Institute eli Raamattu-koulu. River-seurakunnan toiminta on laajentunut kuluneen 11 vuoden toimintahistorian aikana jo yli 20 eri paikkakunnalle Suomessa. River-seurakunta toimii nykyisin Helsingissä sijaitsevan pääpaikan lisäksi myös muun muassa Tampereella, Oulussa, Vaasassa, Jyväskylässä, Järvenpäässä, Joensuussa, Lahdessa, Riihimäellä, Tuusulassa, Varkaudessa, Keravalla ja Kausalassa. River-seurakunnalla on myös oma 3 vuoden pituinen Raamattu-koulu, jossa varustetaan ja kasvatetaan kristittyjä syvällisempään Raamatun sanan tuntemiseen. Raamattu-koulusta valmistuu satoja kristittyjä, jotka ovat valmiina palvelemaan Herraa Jeesusta kukin omassa yksilöllisessä kutsumuksessaan evankeliumin työn elopelloilla. River-seurakunnan perustanut pastoripariskunta Tomi ja Sanna kertoivat kiertäneensä ensin evankelistoina Suomessa 1,5 vuoden ajan vieraillen kaikenlaisissa kirkkokunnissa yli 40 eri paikkakunnalla, ennen kuin he kokivat Jumalan kutsun, että nyt oli tullut aika aloittaa River-seurakunta ja Raamattu-koulu myös tänne Suomeen. Pastorit Tomi ja Sanna ovat käyneet itse aiemmin Floridan Tampassa sijaitsevan River Bible Institute RBI Raamattu-koulun, jota johtaa kansainvälisestikin hyvin tunnettu pastori Rodney Howard Brown. Alkuperäisen River-seurakunnan toiminnot on perustanut pastoripariskunta Rodney ja Adonika Howard Brown Floridan Tampassa vuosina 1996–1997. Heidän toinen tytär Kelly syntyi vuonna 1994. Lääkärit diagnosoivat hänelle heti syntymän jälkeen vakavan keuhkosairauden
ja kystisen fibroosin. You know, when Kelly was born, she was diagnosed with cystic fibrosis within a week of her being born. And it was kind of a shock to find out. You know, they told us when she was born she would probably only live for 4 years. But in my spirit, I didn't feel that. I was like, nope, she's going to live longer than 4 years. Rukousten ja rakkauden turvin Kelly eli läpi lapsuutensa aina teini-ikään saakka, kunnes vuonna 2002 Kellyn terveydentila heikkeni heikkenemistään. Hänen unelmat matkustelusta, sanan julistamisesta ja naimisiin menosta alkoivat hiipumaan. Ja lopulta Kelly kuoli joulupäivänä vuonna 2002 tämän pitkäaikaisen sairauden runtelemana. I held my middle daughter in my arms. She was 18 years of age, suffered from cystic fibrosis all her life, and she died in my arms on Christmas Day. And as I held her, I made a vow that the devil would pay for what's happened. And I vowed 100 million souls and $1 billion into world missions. That's it. That's what happened. We're going to win souls, we're going to bring in the harvest, and we're going to fund the harvest, fund world missions, build churches, Bible schools, you know, mobilize to the nations. So we're on a war point. And we get to share with other people too that have lost loved ones. And a lot of people are just kind of, you know, lost in grief and don't know what to do. And we tell them, hey, you know, instead of just focusing on the sadness and you're missing them, join your cause to our cause. Let's make the devil pay. Yeah. Let's win some souls and let's see the kingdom of God come to earth. Hallelujah. Rodney ja Adonika siis vannoivat, että paholainen tulee maksamaan siitä, mitä hän oli tehnyt heidän perheelleen. Ja toiseksi he lupasivat tehdä kaiken voitavan Herran avulla voittaakseen 100 miljoonaa sielua Jeesukselle ja antaakseen $1 miljardi maailmanlaajuiseen lähetystyöhön sielujen sadonkorjuuta varten. Rodney ja Adonika, joiden sydän sykkii sielujen pelastumisen puolesta, ovat toteuttaneet monenlaisia sielujen voittamiskampanjoita, kaikkiaan 57 eri maassa. Ja tämän heidän johtaman työn tuloksena yli 18 miljoonaa kallisarvoista ihmistä on saanut tulla Kristuksen omaksi, ja satoja tuhansia uskovia on herätetty ja aktivoitu julistamaan Jeesuksen Kristuksen evankeliumia. Mauno kertoi joutuneensa itse eksytyksen tielle, kun hän osallistui vuonna 2014 Helsingin Olympiastadionilla järjestettyyn tapahtumaan, jossa puhui David Herzog-niminen julistaja. Mauno kertoi myös vierailleensa aiemmin samana vuonna Oulussa Pirkko Jalovaaran kokouksessa sekä myös käyneensä kuuntelemassa Oulun vapaaseurakunnalla vieraillutta ulkomaista julistajaa. Mauno kertoo, että hän halusi myös itse sitä voitelua, mitä hän näki näissä kokouksissa puhuneilla julistajilla olevan. Mutta todella minä olin tuossa kokouksessa, mutta minä en saanut siellä sitä voitelua vielä. Minä kyllä kovasti halusin sitä saada. Ja TV7 Plus-kanava lähettää River-tilaisuuksia. Mä katsoin, että 2 kertaa viikossa tulee tämmönen River Helsinki tilaisuus suorana lähetyksenä. Kuunnellaan seuraavaksi lyhyt pätkä Riverin viimeisimmästä sunnuntai-Jumalan palveluksesta 10.3.2024. There's so many believers that are malnourished, but they think they're fed. And it's because of that they're not able to grow. So they're sitting there like I used to do 25 years ago, judging everything that's happening in church. Well, I don't think he should have done that. I would have picked a different scripture. I would have explained it differently. And they're like judge of everything that's going on, but they're not receiving themselves. And that's actually holding them back from receiving. Let hunger be stirred up in you. Let a fresh appetite be stirred up in you for your Father's will, for His Word, for His Holy Spirit, for His plans. And then let the love of God move you. Amen? Who's okay with it? Amen? Tämä on erittäin murheellista siinä, että se nimenomaan turmelee monien nuorien usko. Nimittäin tuo TV7 Plus-kanava on nuorille suunnattu. Sitä en voi suositella kenellekään.
Siellä on niin paljon huonoa ohjelmaa, että minun täytyy todella etsiä niin kuin neulaa heinäsuovasta. Löytyykö sieltä mitään semmoista ohjelmaa, jota voi suositella uskovaisiin. Ja senhän takia näiden puheet, kun sä kuuntelet, niin se on uskottelua ja vakuuttelua. He aloittavat puheen ja kertovat, että kuinka he ovat tehneet ihmeitä ja käyneet siellä ja tehneet suuria asioita. He eivät julista Jumalan sanaa, vaan he julistavat itseään. Tämä on valitettavan paljon pitää paikkansa. Myös Riveri-toiminnassa. Grab your Bible. You should have your Bible by now, amen? Just wave the word of God in the air, amen? Look at all that. How many Bibles in the place? Still people here, right here in Finland, who believe the eternal, unchanging Word of God that never returns void. Father, we just thank you for the power of your Word, that you are not a respecter of persons. But as we believe and as we move based on your Word, Lord, you honor our faith. We don't play church here. We really want to see you do what God's called you to do. Amen? And you can develop that appetite. You can develop that appetite. Mauno Mattilan syytökset River-seurakunnan toimintaa kohtaan ulottuvat todellisuudessa vielä paljon syvemmällekin, eli aina Riverin perustaneeseen pastori Rodney Howard Browniin saakka, josta Mauno kertookin videollaan seuraavaksi näin. Ja torontolaisuuden eräänä ehkä isähaamona pidetään Rodney Howard Brownia, ja hän on sanonut tällä lailla: olen mieluummin seurakunnassa, jossa paholainen manifestoituu, kuin ettei mitään tapahdu. Tiedätkö, että semmoiselle lihalliselle ihmiselle se, että tässä saarnataan sanaa, niin on, että mitään ei tapahdu. Hän haluaa nähdä kaatumisia tarinoita, hän haluaa nähdä ulkonaisia, koska hän ei elä uskossa, vaan näkemisessä. Mutta tämä Rodney Howard Brown, josta äsken luin, jota kutsutaan Pyhän Hengen paremmin, koska se on silläkin tavalla merkittävä, että hän on tuon aikaisemminkin mainitun TV7 perustajan Martti Ojareksen voitelun antaja. Hän on saanut voiteluita Martti Ojares kuvasta, hän ei ole koskaan kokenut moista. Ja hän sai myös profeetian silloin tuosta kanavan perustamisesta. Joten sillä on juuret hyvin vahvasti tämmöisessä torontolaisessa nauruherätyksessä ja äärikarismaattisuudessa. As I was standing there, the Lord told me to tell you, kun mä seisoin tässä, Herra käski mun sanoa that is sinulle, much bigger than what you think. että se on paljon isompi juttu kuin luulet And that God's olevan. going to open it Jumala avaa sen and put favor, ja antaa sulle suosion, supernatural favor. yliluonnollisen suosion. He said, I set before you an open door, Hän sanoi, että mä asetan sun eteesi Then no man avoimen can oven, shut. jota ihminen ei voi and you're going to sulkea. walk through it. Ja sinä vaellat sen And it'll läpi. not just go across Finland, Eikä se ainoastaan ulotu but the whole of Suomeen, Scandinavia, vaan koko and in the Pohjoismaihin regions beyond. ja myös muihin alueille. So get ready. Joten valmistaudu. I'm going to put all the equipment in your Mä hand, otan kaikki tarvittavat varusteet käsiisi Supernaturally. yliluonnollisesti. and it'll be a quick work. Ja se tapahtuu nopeasti. Hallelujah. Halleluja. Tämä profetia oli yksi niistä tärkeistä vahvistuksista, joita Ojares tarvitsi voidakseen lähteä aurankärjeksi rakentamaan Suomeen kristillistä televisiokanavaa. Tuohon aikaan Suomessa ei vielä ollut muuta kuin rukouksia kristillisen kanavan puolesta. Saarnaajalla oli Ojarekselle pian toinenkin sana. This that you're feeling Se mitä sinä nyt koet is a special anointing from the Lord on erityinen voitelu Herralta, to accomplish jotta voit saada aikaan the mission that the Lord has called you sen tehtävän, suorittaa sen tehtävän, johon Jumala on sut kutsunut. in the realm of television for the nation of Finland. Television alueella täällä Suomen kansan keskellä. And when you negotiate Ja kun sinä neuvottelet and you stand in front of sinners ja olet sitten syntisten edessä, and whoever you need to speak to in authority, ja kelle sun täytyykään sitten puhua you will feel auktoriteetti-ihmisille, this anointing come on you, sinä koet, kuinka tämä voitelu tulee sun and yllesi, you will speak boldly, ja sinä puhut silloin rohkeasti. and they'll agree, Ja he ovat samaa and mieltä. they don't even know why they're doing it, Eivätkä he edes tiedä, miksi he niin tekevät. because the Lord's anointed you. Sillä Herra on voidellut sinut. Tänään tiedämme, että tuo profetia oli oikea ja todellinen. Sen myötä syntyi TV7. Ja vapaaseurakunnissa on myös tämä henki otettu hyvin vahvasti vastaan. Uskaltaisin sanoa, että useimmat vapaaseurakunnat, niin sieltä varmasti lähtee tulevaisuutena paljon siirtymään ihmisiä näihin River-seurakuntiin, ja River-seurakunnat laajenee muualle. Siellä on aina nähtävä, että mihin Jumala rakentaa seurakunnan, niin
paholainen laittaa kappelin viereen, niin kuin Martti Lutheri totesi. Ja me nähdään valitettavan paljon myös, kun nykypäivän niin esimerkiksi saa helluntaalaisuutta, niin näyttää, että he ovat ihan juhlapukussa tänä päivänä. On niin koreat vaatteet, niin hienot asustukset ja niin kullalla koristeltua, että herää ihmetys siinä, että mitä on tapahtunut sille nöyrälle, likaiselle ja halapana pidetylle sakille. Menestys on saanut valtaa. Mutta tämä näkyy erityisesti Riveriseurakunnassa. Siellä on tämä ulkoinen puoli, se on niin kauniisti siloteltu. Siellä on hienot designi, ikonit ja logot. Siellä on kaikki kuvausteknisesti viimeisen päälle hiottua. Siellä on kalliit laitteet ja kaikki on hiottu viimeisen päälle. Kovasti sitä omaisuutta kätketään ja Benny Hinnikin salaa paljon sitä, miten suuri hänen omaisuutensa on. Samoin täällä River Helsingissä ja näissä Riveri-toiminnassa ja Rodney Howard Brownilla, niin siellä yksityiselämään, niin sinne on kyllä kätketty sitä omaisuutta, joka on uskovaisilta, kurjilta, köyhiltä riistettyä tavaraa. Sitä saattaa olla hyvinkin paljon. We're living in a time everybody wants to be like somebody else. And wants to have that somebody else has. And even in the church right now, there seems to be more people criticizing what somebody else is doing than people actually doing something. It's like people have created entire ministries criticizing other ministries. There's no such thing as a sixth office that is called the critic in the body of Christ. I know it's 2024, but there's still only apostles and prophets and evangelists and pastors and teachers. Say amen. Those are the ministry gifts that are for the purpose of edifying the church, the building of the body of Christ. Nostamme nyt toisena esimerkkinä tähän Mauno Mattilan tekemät varoitteluvideot, jotka kohdistuvat suomalaiseen Taivas TV7 kanavaan. Mauno syyttää 7.9.2016 julkaisemallaan videolla TV7-kanavaa Suomen suurimmaksi eksyttäjäksi. Mauno on julkaissut myös omalla YouTube-kanavallaan tammikuussa 2024 päivityksen otsikolla Top 10 eksyttäjät herätysliikehdintäsarjassa. Mauno kirjoittaa siis itse näin. TV7 on esiintynyt suurena Suomen herättäjänä, vaikka todellisuudessa se on ollut täynnä kohuja ja skandaaleja, aiheuttaen vakavia haavoja seurakuntiin, ja se on tuhonnut monien uskon sekä eksyttänyt useilla vakavilla harhaopeilla. Vuonna 2017 alkaneessa herätysliikehdintä-ohjelmasarjassa on ollut esillä useita eksyttäjiä, joita en voi tässä kaikkia käydä seikkaperäisesti läpi, mutta nostan esille 10 pahinta eksyttäjää, jotka opillaan ja elämällään ovat aiheuttaneet eksytystä, eivätkä suinkaan herätystä. Taivas TV7 on varsinkin suomalaisten kristittyjen piireissä laajalti tunnettu ja arvostettu toimija, mutta tarkastellaanpa nyt vielä muutamia faktoja myös heidän toimintaansa liittyen. Taivas TV7 syntyi vuonna 2003, kun kanavan toimitusjohtaja Martti Ojares koki saaneensa kutsun Jumalalta perustaa Suomeen ensimmäinen kristillinen TV-kanava. Monet ovat myös kertoneet rukoilleensa vuosikausia Jumalaa antamaan Suomelle oman kristillisen TV-kanavan, ja kun TV7-kanava lopulta sitten perustettiin, monet pitivätkin sitä suorana rukousvastauksena Jumalalta. Taivas TV7-kanavan näkynä on viedä ilosanoma Jumalan armosta ja Jeesuksen Kristuksen ristin kuolemasta kaikkeen maailmaan. Suomen lisäksi kanava on laajentunut myös naapurimaihin, työllistäen nykyisin noin 50 henkilöä. Taivas TV7 rinnalla toimii myös vuonna 2012 perustettu suomenkielinen nettikanava TV7 Plus, joka on erikoistunut nuorten ohjelmiin ja suoriin lähetyksiin. TV7 pyrkii esittämään monipuolista kristillistä sisältöä. Ohjelmisto koostuu muun muassa lastenohjelmista, henkilökohtaisista todistuksista, elokuvista, haastatteluista, opetusohjelmista, musiikista, ajankohtaisohjelmista ja suorista esirukousohjelmista. TV7 nettisivuilta löytyy kaikkiaan reilut 500 erilaista ohjelmaa, eli TV7-arkistossa on katsottavissa kaikkiaan tuhansia ja tuhansia jaksoja,
jotka pitävät sisällään monipuolista ja ennen kaikkea uskoa rakentavaa kristillistä sisältöä. Yleisesti ottaen voidaankin todeta, että merkittävä osa suomalaisista kristityistä tuntuu pitävän Taivas TV7-kanavan toimintoja Jumalan suurena siunauksena Suomen kansalle, koska sitä kautta suomalaisille kristityille on avautunut pääsy Jumalan sanan opetusten äärelle kätevästi suoraan heidän omilta kotisohviltaan käsin. Kuunnellaan seuraavaksi, minkälaisia syytöksiä Mauno Mattila esittää TV7-kanavan toimintaa vastaan. Ja tässä todella, kun mä oon tutkinut tämän menestysteologia, missä oli itse eksyksissä mukana, uskonliikettä, torontolaisuutta, nämä, jotka kaikki johtavat sinne samaan, ikään kuin likaviemäri virtaan sitten ja tulevat sieltä samoista virroista, niin näitä kun sitten seuraa ikään kuin sitä johtolankaa, että mihin nämä johtavat nämä kaikki tiet, että mistä tämä tulee, ja jos Suomessa ajatellaan, että mistä nämä virtaukset on saanut voimansa. Suomessa niin löytyy yksi iso kanava, yksi iso virta, jossa näitä tulee virtana sitten ihan kotikatsomoihin asti. Ja kyse on TV7-kanavasta. TV7 Plus alikanavasta ja tästä koko TV7-toiminnasta. TV7-kanavan toimitusjohtaja Martti Ojares on myös vastannut itse suoraan tähän Mauno Mattilan heitä vastaan esittämään kritiikkiin vuonna 2016. Katsotaanpa, miten Martti Ojares kommentoi tätä Maunon tekemää videota, jossa Mauno siis syytti TV7-kanavaa Suomen suurimmaksi eksyttäjäksi. Tässähän hyökätään paljon sinun yksityiselämää ja persoonaa vastaan. Miltä sinusta tuntui katsoa tämä video ensi kertaa? No kyllä, siinä määrätyllä tavalla vähän järkyttyy siitä, että kun siitä oli unohdettu kaikkinainen rakkaus, kaikkinainen hyvyys, kaikkinainen totuus. Se, että millä tavalla tämä edistää suomalaista kristillisyyttä. Kun Raamattu sanoo, että jos meillä uskovilla on Kristuksen henki, se on sama henki, mikä on hänellä ja jos meillä kaikilla on, niin meillä on keskenäinen yhteys. Ja juuri näinhän ei nyt siis tässä sun alustuksessa ole asianlaita. Eli se ei ole sama henki, se ei ole Kristuksen henki. Ja tämä on se ongelma. Kyllä mä niin kuin lähden siitä, että Jumalan henki on se, joka ohjaa tätä kanavaa, on ohjannut alusta pitäen. Ja tämä on Suomen ensimmäinen kristillinen TV-kanava. Maailman kaikkeudessa ei koskaan ollut täällä mitään. Tämä on tyhjästä syntynyt. Tämä on nyt jo monessa maassa. Ja tiedetään, että valtavat määrät ihmisiä on pelastunut, parantunut, eheytynyt. Mutta mä ymmärrän sen, että saatana ei tykkää tästä. Ja se hyökkää kaikin iskuun ja ehkä me ollaan nyt siinä kypsyysasteessa, että se on raivoissaan. Tällä tavalla näin suoraan lähdetään hyökkäämään TV7 vastaan, joka olen nähnyt ja tiedostanut, minkälainen Jumalan siunaus tämä kanava on ollut ja ihmettelin sitä suuresti ja ajattelin, että ei tässä voi olla mitään muuta kuin tässä täytyy olla taustalla joku pimeyden henkivalta, joka on saanut sokaistua ja tällä tavalla sitten lähtee tämä Mauno Mattilan suulla näitä asioita tuomaan esille. Tarkastellaan seuraavaksi sitä, että minkälainen on Mauno Mattilan oma teologia, eli että mitä hän sitten itse opettaa Raamatusta näillä omilla videoillaan suomalaisille kristityille. Mauno näyttää keskittyvän omassa julistus- ja opetustyössään todella paljon syntiin ja uskovaisten syntisyydestä sekä jatkuvan parannuksen teon tarpeesta saarnaamiseen. Eksytyksistä varoittelemisen ja syntisyydestä saarnaamisen ohella Mauno kehottaa kuulijoitaan kuitenkin myös koettelemaan Jumalan sanalla sen, mitä hän itse opettaa. Koettele tämäkin, mitä minä sanon. Tutki Jumalan sanasta, koettele hengessä, että puhuuko tuo Mattila omiansa. Onko tämä totta? Kaikki tulee koetella Jumalan sanalla, me eksymme muuten. Joten koetellaanpa siis seuraavaksi Mauno Mattilan omaa opetusta Raamatun sanan totuudella. Mauno on julkaissut 5.6.2023 videon otsikolla Syntinne löytää teidät. Kuunnellaan seuraavaksi, mitä Mauno opettaa tästä aiheesta omalla videollaan. Mistä se pahuus tulee, niin Jeesus avaa sen radikaali asian. Mikä sun ongelmien syynä on? Sinä itse. Sydän sisimmästä. Synti on talona sinussa. Sillä on oma huone siellä sinun elämässä.
Ja sinä et kuule pääse siitä irti. Ei niin kauan kuin sinä tässä ruumiissa asut, niin sinä et pääse siitä. Vaan se synti on muuttanut asumaan. Se on aina itseessä asunut ja aina tulee asumaan siinä ruumiissa, kun sinä niin kauan kuin tässä maan päällä vaellat. Siitä ei koskaan voi päästä eroon. Moni ajattelee, kun tulee uskoa, että minä siitä äkkiä nyt pääsi eroon, että oli hieno homma ja vähän huumeet taakse ja muuta ja päihteitä on tullut uskoon, niin kylläpä se kuule vielä on se synti siellä mukana ja se alkaa tulee esille. Mä oon jotenkin kuvannut sitä itse niin semmoisena ajatuksena, että on semmoinen koira, paha koira, semmoinen ja sä et pääse, sun pitää vaan omistaa se koira. Niin se alkaa se koira vetämään ja se lähtee sulle isännäksi. Ja sinä mene kuule perässä ihan siellä liukue siellä, kun se suuri syntikoira alkaa vetämään. Sinä et voi pitää sitä pahaa sisällä. Sinä et voi hallita sitä pahaa. Vai jos sinä annat sen pahaa ajatuksen siellä sisällä ruveta rakentaa siinä, et tunnusta syntiäsi, ajattelet, että kyllä sä pärjäät tämän asian kanssa, et sinä voi pärjätä synnin kanssa. Vaan tässä sanotaan, että se lähtee ulos. Se koira karkaa karkuun. Ja siinä käy sillä, että siinä sun elämässä sinä vuodatat sitä pahaa sappeasi sisältä ulos lähimmäisiin ja siihen ympärillä oleviin ihmisiin, ehkä työkavereihin, perheeseen tai mihin tahansa. Se lähtee sieltä sisästä ulos. Sitä ei kukaan hallihe sitä rakkikoiraa, sitä syntiä, joka meissä. Minä vielä voisin sanoa sillä rohkeasti, että pidä kiinni syntisyydestä. Ja se on nimenomaan uskovainen ainoa, joka ymmärtää, että hän tekee syntiä. En minä ymmärtänyt, kun minä jossain Kalajoen hiekkoilla siellä pössytteli auringonlaskua kahtoen siinä ystäväni kanssa ja oli kaljakoppakourassa ja siellä konttasi muiden mukana sitten ja siellä Juiseleskistä huuatettiin meikäläisen eskortista, niin ei siellä koskaan mä ajatellut, että mä syntiä tekin. Nyt taas sitten, kun näin kesä on ja Tamperea sattuu jostain ikkunasta tai parvekkeikkunasta tai nyssästä, niin sattuu vierasta himoiten vilikaseekaa sinne, että onpa nätin näköinen sääri tytöllä, niin heti tuntee pistoksen sydämessä, että minä teen syntiä. Mitä Raamattu sanoo synnin tekemisestä? Joka syntiä tekee, se on perkeleestä, sillä perkele on tehnyt syntiä alusta asti. Sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä, eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalasta syntynyt. Siitä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan lapsia ja ketkä perkeleen lapsia. Kuka ikinä ei tee vanhurskautta, hän ei ole Jumalasta, ei myöskään se, joka ei veljeensä rakasta. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se. Me, jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltaman. Voin todistaa, että he ovat täynnä intoa Jumalan puolesta, mutta heiltä puuttuu ymmärrys. He eivät tiedä, mitä Jumalan vanhurskaus on, ja yrittäessään pystyttää omaa vanhurskauttaan, he eivät ole alistuneet siihen vanhurskauteen, joka tulee Jumalalta. Mitä Raamattu sanoo vanhurskaudesta? Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Mauno Mattilan oma palvelutyö näyttää keskittyvän pääasiassa uskovaisten ihmisten syntisyyteen sekä muiden kristittyjen tekemästä palvelutyöstä varoittelemiseen vaarallisena eksytyksenä. Lisäksi hänen tekemässä julistustyössä on myös kuultavissa jatkuvaa toisten kristittyjen tuomitsemista ja syyttämistä. Nämä Markku Veilon opetukset on hämmentäneet monia, että loppujen lopuksi täytyy todeta, että hän ei ole raamatun opettaja, hän on näkyjen opettaja. Niin todellisuudessa siitä ei ole mitään hyötyä tälle kansalle näistä eksyttäjistä. Rakkaat helluntai-veljet, teillä on pikkusen tässä parannuksen teon paikka, joka kuuntelette.
Tämä, minkä mä näen juurinpaisena ongelmana monissa harhaopettajissa, että ne vie ihmisiltä pois sielun rauha. Ja kukaan ei voi sanoa sen kokouksen jälkeen, että kiitos Jeesus. Suurin väylä, mikä on puhtaasti äärikarismaattista ohjelmaa, mistä mä en oikeastaan löytänyt mitään terveoppista, niin on TV7 Plus-kanava. Nämä nuorisopastorit ja tämmöiset on, jotka menee ensimmäisenä pieleen meidän aikana. Kylmä, kova ja karu kristitty. Ja tämmöisiä mä näen nuorissa miehissä. Vuoden verran ja kalvinismi otti tämmöisen ensimmäisen ihmisuhrinsa Tampereella. Mies saatua vuoden kalvinismia sitten täällä Tampereella eräässä kalvinistisessa seurakunnassa, niin oli sitten tehnyt itsemurhaa. Sitten on myös semmoisia vääriä imeliä profeetioita, joita on tuotu, jotka lupaavat herätykseen. Monesti vedotaan näihin kaiken maailman Leo Mellerit, ja Mellerikin nykäs viime vuonna, oli toissa vuonna, niin nyt ennätyspotin uskovailta keräsi 165 000. On musta aika hyvä palakka semmoinen puolieläkeläiselle harhaopettajalle siinä, niin minä itse asiassa kutsusin näitä häirintäliikehintää. Koska tuossa sarjassa oli niin monia epäterveitä opettajia, ja siellä oli näitä useampia eksyttäjiä, tämmöisiä vääriä profeettajia ja näitä hehkuttajia, näitä valheenpuhujia. Näissä on ne ilmeinen piirre, että ne on saastuttajia. Ne tekee kauhistuksia ja he on valehtelijoita. Tämä Jorma Lappalainen oli kerran väkevä saarnaaja, mutta sitten hänen vaimonsa lavensi hänen tiensä. Ja nyt hän on äärikarismaatikko ja pyörittää sitten sitä humpuuki-hommaa. TV7 on myös tuttu tämä sama malli, että nämä vaimot taivuttelee. Mä muistan aikanaan, kun Evankeliumitalo, joka on tämmöinen äärikarismaatti, Sue 1 pesä Turussa, jossa on hyvin paljon ollut epäterveitä julistajia. Niin tämmöinen huipentuma mun mielestä tällä Radio Dayllä oli pari vuotta sitten lanseerattu ohjelma nimeltä Harhaoppi, jossa veettiin ihan lekkeripeliksi. Salomonilla oli valtava menestys ja se on semmoinen ensimmäinen virhe. Esimerkiksi David Wilkerson eksyi tällä lailla. Tiesittekö, että David Wilkerson eksyi menestysteologiin? Catherine Kuhlman, joka oli hyvin turhamainen, piti olla kalliita mekkoja, tämmöinen menestysteologinen. Ja sitten sieltä on päästy Joyce Meyeriin. Minusta enempi vaikuttaa tärähtäneeltä joltakin Hollywood-pimpolta. Yksi ja sama asia nousee sieltä ja se on TV7. Ja tosiasia, kun tänä päivänä katsotaan minkälaista ohjelmaa sieltä tulee, niin sieltä tulee lukuisia eksytyksiä ja semmoista huonoa ohjelmaa. Esimerkkinä Håkan Westerkortin ajankohtaiset aivasta, Jan Severusin Jumala puhuu, Piipposten Pohjärven, Pastori Ville Helsinki, Essy Patrik Tiaisen Koki, Tomi Markkiaisen Bart Hilson TV, Mike Picklen, House of Prayer, Joyce Meyer, Ben Fitzgerald, Rocky Howard Brown, David Hensok, Graham Cook, Patricia King, Eddie Baker, Bill Johnson, Petteri Sarakunnasta ja Sid Rocky Villoista. Tässä oli joitakin esimerkkejä, siellä on vielä lukuisia muita ohjelmia ollut arkistossa. Sinä syntisäkki. Minä näen vaan syntisäkkiä edessäni ja tässä on se suurin syntisäkki. Sä kuule ystävä, kun me ansaitaan kaikki helvetti. Sinne sä kuulut, sinne mä kuulun. Mitä Raamattu sanoo veljien syyttäjästä? Sillä meidän veljemme syyttäjä, paholainen, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Mutta joka vihaa veljeänsä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä, eikä hän tiedä, mihin hän menee, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Mitä Raamattu sanoo veljien rakastamisesta? Jeesus sanoi, siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Jos joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljäänsä, niin hän on valehtelija, sillä joka ei rakasta veljäänsä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Raamattu sanoo, sillä jokainen puu tunnetaan hedelmästään. River-seurakunnan ja Taivas TV7 tuottamaa hyvää hedelmää on nähtävillä kaikkialla ympäri Suomea varsin runsaasti. Näiden molempien toimintaan liittyen löytyy myös helposti useita satoja tai jopa useita tuhansia positiivisia todistuksia siitä, miten suomalaiset ovat pelastuneet, parantuneet ja vahvistuneet Raamatun mukaisessa uskossaan Herraan Jeesukseen Kristukseen, TV7-kanavan ja River-seurakunnan tekemän hedelmällisen palvelutyön kautta.
On kahdenlaisia puita, kahdenlaiset hedelmät. Huomatkaa se, siis minusta se pointti on siinä, että nähkää, jos hyvä puu on hyvä ja te näette, että hyvät hedelmät siinä, niin se on hyvä puu. Ja jos siinä on pahat hedelmät, se on paha puu. Tehkää se. Määritelkää se, nähkää se siinä. Tästä lähdetään liikkeelle, että ruvetaan katsoa näitä hedelmiä. Tarkastellaan seuraavaksi sitä, että minkälaista hedelmää tämä Mauno Mattila-niminen puu sitten oikein itse tuottaa. Mauno Mattila ilmoittaa omilla kotisivuillaan, että hän käy kerran viikossa puhumassa Tampereella adventtiseurakunnan alakerran kellarissa miesten raamattupiirissä. Tämän lisäksi Mauno vierailee myös säännöllisesti puhumassa Seinäjoella Hyllykallion seurakuntakodilla pidettävässä miesten raamattupiirissä. Tilaisuuksissa vaikuttaa kokoustaltiointivideoiden perusteella olevan paikalla yleensä muutamia mieshenkilöitä. Emme löytäneet tietoja siitä, että minkä verran Mauno Mattila on mahdollisesti voittanut itse sieluja Kristukselle, tai että onko hänellä varsinaisia omia opetuslapsia tälle hänen omalle opetukselleen. Tietoja ei löytynyt myöskään siitä, että onko Jumala parantanut sairaita Mauno Mattilan kätten kautta, tai että onko Mauno itse ajanut ulos pahoja henkiä. Mitä Raamattu sanoo uskovan tunnusmerkeiksi? Jeesus sanoi, ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle, ja ne tulevat terveiksi. Mauno Mattilan tekemät lukuisat varoitusvideot ovat varmasti saaneet osan kristityistä jäämään seurakuntaan lähtemisen sijasta omalle kotisohvalleen, koska Mauno on tuominnut merkittävän osan Suomessa toimivista seurakunnista vaarallisiksi eksyttäjiksi. Maunon tekemät varoitusvideot ovat tavoittaneet netin kautta eri puolilla Suomea asuvia kristittyjä, mutta vaikuttaa siltä, että Mauno ei ole kuitenkaan itse kyennyt tai onnistunut tarjoamaan kristityille minkäänlaisia korvaavia ratkaisuja tähän hänen osoittamaansa ongelmaan. Mauno Mattila on siis maalaillut eksytysleimoja kristillisiin seurakuntiin, tarjoamatta itse kuitenkaan minkäänlaista todellista ratkaisua kristityille tähän hänen itse kokemaansa suureen eksytysongelmaan. Mauno Mattila ei ilmoita omilla kotisivuillaan kuuluvansa itse mihinkään kristilliseen seurakuntaan, eikä hän ole myöskään perustanut omaa seurakuntaa. Merkittävin hedelmä tästä Mauno Mattilan tekemästä omatoimisesta palvelutyöstä lieneekin juuri tämä hänen kaikenlaisista eksytyksistä varoitteleva oma videotuotantonsa. Sillä sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaaksi ja sanoistasi sinut tuomitaan syylliseksi. Aamen. Mutta tämä kaikista tärkein pointti on tässä, Jeesus sanoo, tehkää puu hyväksi tai tehkää puu pahaksi. Niiden hedelmien mukaan. Eikä niin, että tuo esille jonkun harhaliikkeessä on hirviä huono hedelmä ja kaikki se tuhoava vaikutus, kaikki kohut ja kaikki hirvistykset siellä ja sanotaan sitten, että onhan siinä hyvääkin ja maalataan se puu hyväksi. Meidän on tunnistettava, että on hyviä puita ja pahoja puita. Ei ole sillä, että me ollaan kaikki yhtä ja kaikissa meissä on vähän vikaa, niin kuin yksi semmoinen menestysteologia Kallella oleva julistaja sanoi, että isännällä on monta sikaa ja niissä on kaikissa vähän vikaa. Niin ei tällä lailla ollenkaan. Tämä jako kahteen. Maailmassa on vain kahdenlaisia ihmisiä, Jumalan lapsia ja sitten on paholaisen lapsia. Olemme nyt perehtyneet tällä videolla Mauno Mattilan tekemään palvelutyöhön. Mauno on siis kertonut itse kokeneensa omaksi osakseen toimia vartiomiehenä muurilla, josta käsin hän onkin varoitellut kristillistä seurakuntaa kuluneen 7 vuoden ajan kaikenlaisista seurakuntaa uhkaavista eksytyksistä. Suomen kristilliseen kenttään on kylvetty kaikkiaan jo yli 400 Mauno Mattilan tuottamaa varoitteluvideota. Mauno on tuominnut lukuisten seurakuntien ohella myös tällä videolla esiin nostetun River-seurakunnan sekä Taivas TV7-kanavan Suomen suurimmiksi eksyttäjiksi.
jotka toimivat siis Maunon oman tulkinnan mukaan paholaisen asialla, turmellen suomalaisten kristittyjen uskon Jeesukseen ja Raamattuun. Tässä on kyse aivan ilmiselvästä konfliktista, kun olemme tarkastelleet nyt näitä kolmea oletettavasti kristillistä toimijaa, River-seurakuntaa, TV7-kanavaa ja Mauno Mattilaa. Ei ole mitenkään mahdollista, että Jumalan henki johtaisi kaikkien tässä konfliktissa mukana olevien osapuolten toimintaa. On täysin mahdotonta väittää, että nämä kaikki kolme toimijaa olisivat Jumalasta ja toimisivat Jumalan hengen johdatuksessa. Ja aivan vastaavasti on myös täysin mahdotonta väittää, että nämä kaikki kolme toimijaa olisivat paholaisesta ja paholaisen demonien johdatuksessa. Jumalan pyhä henki ei tietenkään hyökkää omaa seurakuntaansa vastaan, mutta paholainen ei myöskään taistele tai sodi omaa pimeyden valtakuntaansa vastaan, koska paholaisen pimeyden valtakunta taistelee aina todellisten Jumalan palvelijoiden kautta tapahtuvaa pyhän hengen työtä vastaan. Mitä Raamattu sanoo itseään vastaan taistelemisesta? Jeesus sanoi, jos valtakunta jakautuu ja taistelee itseään vastaan, se ei voi kestää, eikä myöskään perhe kestä, jos sitä repivät riidat. Mitä Raamattu sanoo siitä, että ketä vastaan me taistelemme? Emmehän me taistele ihmisiä vastaan, vaan henkivaltoja, demoneja ja voimia vastaan. Tämän pimeyden maailman hallitsijoita ja avaruuden pahoja henkiä vastaan. Mitä Raamattu sanoo tämän hengellisen konfliktin osapuolista? Jeesus sanoi, joka ei ole minun puolellani, on minua vastaan, ja joka ei yhdessä minun kanssani kokoa, se hajottaa. Kun tarkastelemme asiaa Raamatun sanan valossa, meille jää ainoastaan kaksi mahdollista vaihtoehtoa tämän konfliktin hahmottamiseen. Toinen osapuoli tässä konfliktissa on 100% varmuudella Jumalasta, ja toinen osapuoli tässä konfliktissa on 100% varmuudella paholaisesta. Ensimmäinen vaihtoehto. Mauno Mattila on Jumalan lähettämä mies, jonka tehtävänä on varoittaa kaikkia Suomen kristillisiä seurakuntia pyhän hengen johdatuksessa kaikenlaisista Kristuksen ruumista uhkaavista eksytyksistä ja harhaopeista. Mikäli asia olisi näin, silloin River-seurakunta ja TV7-kanava olisivat molemmat perkeleen lähettämiä eksyttäjiä, jotka veisivät harhaopeillaan kaikki eksyttämänsä kristityt helvettiin. Toinen vaihtoehto. River-seurakunta ja TV7-kanava ovat Jumalan lähettämiä todellisia kristillisiä toimijoita, joiden tehtävänä on julistaa pyhän hengen johdatuksessa evankeliumia suomalaisille ja rakentaa kristittyjä heidän oman toimintansa kautta tapahtuvalla Raamatun sanan opetuksella. Mikäli asia on näin, silloin Mauno Mattila toimii perkeleen kätyrinä, jonka tehtävänä on syyttää ja eksyttää omilla harhaopeillaan kristittyjä helvettiin. Joko siis River-seurakunta, Taivas TV7-kanava ja kaikki nämä lukuisat Jumalan palvelijat, joita Mauno Mattila on syyttänyt eksyttäjiksi, ovat perkeleestä, tai sitten tämä heidän ainainen syyttäjänsä Mauno Mattila on itse perkeleestä.